Hyvää huomenta, ja se olisi kahvin aika ja keskiviikko. 3. maaliskuuta, jo 3. päivä vasta tulossa. Keskiviikko ja 3. päivä, se olisi kahvin aika, mutta nyt kahvia ei mokkapastelilla keitetä, kun en halua lyijyä elimistöön. Että nyt ei yritä lyijyä elimistöön, niin täytyy keittää. Toisenlaiset zumbit pitää keittää. Murukahvia onneksi on, kun mä olen varautunut, onneksi. Sitä olisi monta eri laatua tuossa, ja sitten on tämmönenkin keitin, millä varaudutaan nyt kahvinkeittoon, ennen kuin saa niitä Lidlin puhdattomia suodatinpusseja, mistä ei tule lyijyä elimistöön, niin saa ainakin voi sanoa sitten, että kunnolla voi keittää kahvia huoletta, eikä tarvitse miettiä, että tuleeko suodatinpusseista lyijyä elimistöön vai ei. Kun keittää mukavasti kahvia, niin... Mutta sit siinä on se ongelma, että jos niistä tulee kahvi, jos niistä muuttuu maku, jos... Mitä mä olen nyt maistanut presidenttiä ja muita hyviä kahvia, niin se on pehmeä maku. Mutta jos niissä on joku jälkimaku tai joku ihme maku, niin miten mä juon sitten kahvia, jos niissä on joku maku? Se mua huolestuttaa niistä ruskeista suodatinpusseista, jos niistä tuleekin joku maku siihen kahviin. Yleensä valkoisista ei ole tullut, kun mä en ole ruskeita hirveästi juonut. Ja viimeksi kun mä join ruskeita, niin hitto siinä oli joku maku siinä oli, kun mä testasin ruskeita suodatinpussia. Niin joku maku siinä oli, mutta mä en tiedä mikä se oli, mutta joku hirveä se oli, mikä sitä mun mielestä pörähti siitä ruskeista suodatinpussista, niin nyt mua huolet just vähän jänskättää, että miten se maku muuttuu. Että kun jos on kunnon täyteläinen presidenttikahvi, josta ei ole mitään makuhaittoja, se on pehmeä täyteläinen, mutta auta armias, kun mä käytän ruskeita suodatinpusseja, niin jos siinä on joku makuhaitta siinä kahvissa, niin kyllä mä sanon pitkän sanan sille ruskeille suodatinpussille sen jälkeen. Kyllä mä haistatan sen pitkät sille sitten. Jos siinä maku tulee, niin sit kyllä se on, voi piru, jos tulee joku makuhaitta, niin kyllä mä sitten sanon, että en tiedä sitten, miten sitten suu pannaan. Miten sitten suu pannaan sen jälkeen, jos siitä sattuu makuhaitta kahviin pörähtään ruskeista suodatinpusseista. Että siihen nähden. Toivottavasti nyt pitää peukkuja ja ettei vaan tule mitään. Nyt mun pitää täältä kattoo. Tästä kattoo, paljon mä laitan vettä tämmöseen. Et mistä mä tähän nyt sen... Tossako on toi vesi, täällä on joku merkki täällä, että miten paljon mä voin vettä tähän laittaa. Okei. Tonko verran mä voin vaan vettä tohon laittaa. Tossa on joku merkki. Tommonen merkki, niin tarkoittaako se sitä just, että ton verran mä voin vettä vaan laittaa. Tolla puolellakin on se. Se ei nyt tarkenna, mutta tolla puolellakin on semmonen merkki. Niin tohon asti mä voin vettä vaan ainoastaan nyt laittaa. Ja sitten kun tolla puolella on tommonen. Kyllä se vaan on, että se ei tule enempää, kun tuossa on tuommoinen nuppi tuossa. Tuossa on tuommoinen nuppi, niin se ei tule sitten enempää. Enempää sitä vettä ei mun mielestä tuohon tuu sitten tähän vehkeeseen. Mutta hyvää huomenta vaan kaikille, ja täällä nyt kikkaillaan kahvin kanssa, kun ne olisi voinut jo aikaisemmin ilmoittaa, että noissa suodatinpusseista tulee lyijyä kehon. Mä en tiedä kuinka monta vuotta mä oonkin valkoisia suodatinpusseja painattanut menemään valkoisilla suodatinpusseilla ja keitellyt hymyssä suin kahvia ja nautiskellut niin maittavista kahveista. Ja elimistön on tullut 2.8, onko se nyt 2.8 grammaako sitä lyijyä vai paljon se, mikä se on se lyijymäärä siinä. 2.8 se oli. Niin, että jos ne olisi aikaisemmin kertonut se, että mä olisin heti vaihtanut noin suodatinpusset jo aikoja sitten jättänyt käyttämättä. Mutta kun ei voi kertoa aikaisemmin. Ei voi ihmisille kertoa aikaisemmin, että kun ei mene sitten kaupan tai tiettyjen tekijöiden maineet siinä, että kun ei kuluttajille voida kertoa, että mitä nämä tietyt
tai kuluttajille ei uskalleta kertoa sitä, mitä tietyt tahot tekee. Että kun ne tekee tiettyjä tuotteita, ne ei uskalla kertoa, että mitä niissä tuotteissa sen takia on, ettei ihmiset vaihda tuotetta sen takia, että niillä menee maine niillä tekijöillä, jotka tekee tiettyä tuotetta, kun niillä menee maine sitten niillä tiettyjen tuotteiden tekijöillä. Meneekö nytten maine sitten näillä suoratinpussin valmistajilla, jos ihmiset tajuaa, että nyt vaan käytetään niitä yhtä suoratinpussia ainoastaan, mistä ei kehoon lyijyä tule, vai jatkaako suomalaiset ihmiset kahvijuontia niin kuin lampaat, eikä huomioi tässä yhtään mitään. Kyllä mä ainakin haluan pysyä niin kuin puhtaana siitä lyijyn määrästä, lyijystä, ettei vaan tule kehoon mitään. Se menee munuaisiin ja päähän, ainakin menee joka paikkaan, se vaikuttaa. Se vaikuttaa ihmisessä. Näin. Niin en ota sitä riskiä, että se pitemmän päälle vaikuttaisi eli ihmiseen. Että tämmöstä. On tää kyllä jännä, että sitä vasta nyt vasta kerrotaan tosta suoratinpussin vaarallisuudesta. Kun ei sitä olisi voinut aikaisemmin jo kertoa. Mutta kun ei uskalleta kertoa, sitä ei vaan kerrota, mitä kaikkea kaupan alan ihmiset, jotka valmistaa meille elintarvikkeita, niin touhuaa. Mitä kaikkea ne touhuaa. Niistä ne ei vaan kerro, mitä kaikkea ne touhuaa. Niin saisi nyt kyllä ihmisille, tavallisille ihmisille kertoa, että mitä kaikkea ne touhuilee ja mitä kaikkea ne laittaa niihin sitten. Ja en usko, että suoratinpusseja otetaan pois markkinoilta. Niin kuin kävi kukkosoosillekin, että sekin otettiin pois markkinoilta, kun siinäkin on sitä myrkkyä kukkosoosissa, joka aiheuttaa ihmisille jotain altistumisia, näin. Niin sekin otettiin pois markkinoilta sen takia, kun siinä on myrkkyä. Niin miksei sitten, miten suoratinpussien käy? Ei niitä kuitenkaan odota pois markkinoilta. Sehän olisi kauhea katastrofi, jos ne odottaisi pois markkinoilta. Niitä ei saa käyttää, kun niistä tulee lyijyä. Niin ei, ne ei odota pois markkinoilta. Ei odota pois myynnistä. Kun ei haluta sitä ihmistä, ei haluta sitä massahysteriaa, ei haluta massahysteriaa. Kun tässä on muutenkin tämä tilanne on tämmöinen, että tällaista. Nyt oli taas joku muuntunut, ei kun joku taas oli kauhea bussilastillinen. Oli tullut pingo bussissa. Kauhea bussissa oli tullut pingo. Ja siellä oli 67 vai mitä siinä oli altistumista, kun oli bussissa vähän pörähtänyt pikkunen. Oli vähän pörähtänyt pikkusen bussissa, niin kuin joku olisi leijan heittänyt bussissa. Niin tuli bingo. Bingo tuli ja kaikki sai sen sitten sieltä, että iso bingo tuli bussissa, joku huusi bussissa bingo ja kaikki altistu. Näin vaan oli uutisoitu. Että taas tämmöstä tällä kertaa. Että on se kyllä jännä, että ihmiset ei vaan tajua tätä tilannetta, miten vakava tää on. Kun bussillakin pitää niin saatavasti kulkea, niin että lähtee sitten tulee vaan, sit vaan joku luikauttaa bingoin ja se on siinä. Sit se on siinä, kun joku vaan bingon luikauttaa, niin sit se on siinä. Ja sitten vaan ihmetellään, että hoho, kun pörähti. Että kelläs ne paskat tuli housuun. Että näin kävi. Että semmoinen tapaus. On tää kyllä jännä tää tilanne nyt, kun ei... Nyt pitäis vähän niinku rupee noi herätyskellot soimaan, mutta kun ei ne vaan soi. Mutta ei siitä sen enempää. Nyt katsotaan tätä kahvia tässä. Vedetään hetki kutosella ja kohta mä siirrän sen kakkoselle. Se on pakko vetää hetki kutosella. Hetki vedetään kutosella. Ja kohta mä vedän kakkoselle tän sitten. Niin ettei se tulee muuten, jos mä vedän sen täysin ja kutosella, niin se tulee yli tosta. Se oikein pärähtää yli tosta, jos mä vedän kutosella sen. Mutta kun mä vedän sen lempeästi kakkosella, niin se ei pääse mihkään pörähtään toi kahvi tosta sitten. Se tulee lempeästi toi kahvi tuolta sitten, kun mä vedän sen kakkosella. En aja sitä kutosella, niin se kahvi tulee lempeästi tuolta sitten, kun mä ajan sen kakkosella. Mutta ensiksi sitä vedetään aika lailla kutosella ensiksi, ennen kuin se tulee sieltä. Niin kun saadaan toi lämpimäksi nopeasti. Se voisi esiauttaa, jos olisi kiehuvaa vettä, niin se voisi esiauttaa silläkin. Ei käytä raanasta sen veden sitten. Ehkä voisi silläkin nopeuttaa tuon kahvin tulemista.
Sen oikein kuulee, kun se lähtee kiehumaan toi vesi tuo kohta. Nyt mä vedän sen jo kakkoselle. Mä vedän sen kakkoselle. Tää on niinku tämmönen, miten sanoisin, tämmönen herkkä hetki. Neitseellinen hetki. Tämä näin. Tehdä taas tällä. Neitseellinen kahvihetki on tulossa tässä. Kuvataan se videolle käsivaralta. Mä laitan sen käsivaralta. Mä en nyt ota mitään sitä. Että miten se kahvi tällä tulee neitseellisesti. Pitkästä aikaa mä en ole tällä keittänyt mitään kahvia, mutta nyt se tehdään se kahvinkeitto tällä sitten ja katsotaan se, miten se kahvi tällä tulee. Nyt odotetaan herkkää hetkeä, miten se kahvi tällä tulee. Että mä saan ainakin kupin kahvia tällä, kun tällä ei tule yksi kuppi kahvia tulee tällä. Missäs mun muuten... Mun pitää katsoa, missä muuten mun kahvikuppi, missä mun kahvikuppi muuten meneekin, niin se pitää nyt... Katso, missä mun kahvikuppi muuten... No niin, nyt, kattokaa. Nyt se tulee. Nyt se tulee neitseellisesti. Kattokaa, miten se tulee. Ui. Ai, kun se tulee hienosti. Kattokaa nyt. Ai. Miten hienosti se kahvi tulee. Just oikeassa. Noin. Noin hienosti se kahvi tuli sieltä. Ai että se kahvi tuli hienosti. Noin se kahvi tuli sieltä hienosti tuolla pannulla. Mä sanoin, että mä saan sen kahvin hienosti tuolla pannulla. Ja mun pitää ottaa mun kahvikuppi täältä jostakin. Jostakin etsiä mun kahvikuppi, missä se nyt painottaa menemään. Noin se kahvi nyt tuli ja täältä löytyy meikäisen kahvikuppi. Onneksi mä en lähtenyt kauheasti etsiä sitä kahvikuppia. Noin. Sieltä tuli kahvit tähän nyt ensimmäinen kuppi kahvia. Katsotaan minkälaista tää kahvi on, että onko tää liian laihaa vai minkälaista. Kun mä en nyt muista tämän kahvikupin suhdetta, että minkälaista kahvia tää keittelee. Tässä menee vähän opetteluksi tämän kahvipannun kanssa. Tämän kahvipannun kanssa, mutta maistetaanpas tällaista kahvia nyt. Tällaisella vehkeellä nyt sitten saatiin videollekin se herkkä neitsellinen hetki. Ja se tuli oikein just täydellisesti se kahvi sieltä, mutta mun oli kamerat vähän... Mä menasin lähteä etsiä sitä mun saakutin kahvikuppia. Sitä kahvikuppia menasin lähteä etsimään, mutta saatiin se onneksi videolle se hetki, kun se hienosti tuli se kahvi sieltä. Ja nyt makutestiä. Nyt sitten makutestiä, kun mä en muista aina varma tuosta kahvin, sen laadusta, paljon sinne pitää laittaa sitä kahvia. Mä laitoin sen viimeksi, kun mä keitin sen, se oli ihan täynnä, se oli niin kytköröä se kahvi, että ei mitään. Nyt sitten, herkkä hetki on tässä käsillä. Meidän kahvit tuli. Mutta ei ainakaan tullut lyijyä tohon. Kahvissa ei ole lyijyä tolla, kun mä keitin. En tiedä, tuleeko sitten alumiinia, mutta ainakin mä katoin Googlen kautta, että jos tosta nyt alumiinia tulisi, niin toi alumiini ei ole vaarallista. Se poistuu, niin kuin virtsan mukana pitäisi poistua alumiini kehosta pois, että elimistö hylkisi sitä. Niin se ei pitäisi olla vaarallista, kun lyijy taas on. Lyijy taas jää elimistöön, niin kuin alumiini ei jää. Ai vitsi, mitkä kahvit, juman kautta. Ai että. Noni, kuppi on, nyt on valmistettu kahvi, ensimmäinen kahvi. Saatiin siitä. Nyt pitää vetää toinen kahvi sitten perään. Täytyy keittää toiset kahvit sitten heti perään. Toisetkin kahvit mä tarvitsen. Kyllä juon kaksi kuppia, mutta täytyy antaa ton jäähtyä. Ton kahvipannun pitää antaa jäähtyä. Nyt se on niin kuuma, että mä en voi sille tehdä, mitä mä vitin jäähdyttäessä tuolla. Voihan mä sen kylmässä vedessäkin jäähdyttää, mutta antaa sen tuossa hetken jäähtyä, niin mä nautin tästä mukavasta. Ai, mikä maku.
Nyt voin sanoa, että nyt on maku kohdallaan. Vaikka se on vähän tämmöstä kuraveden näköistä, mutta ei se mitään laihaa ole. Ai että, maku on hyvä. Näin sitä kahvia keitellään, jos tulee tiukka tilanne, että ei kahvia saada, niin kyllä me saadaan kahvit. Ja tehtiin hienosti oppineesti ne kahvit, kun mä muistin, että miten se kahvi tehdään. Sitten kun mä rupesin kuuntelemaan, että nyt kuuluu se ääni. Se ääni, että nyt pitää olla varovasti ton kahvin keittimen suhteen. Niin nyt se pitää laittaa kakkoselle ja se tuli oikein mukavasti, se kahvi tuli sieltä reijistä. Eikä tullut sellainen, jos mä olisin vetänyt sen kutosella, niin se olisi tullut syliin, sieltä kuumat olisi tullut päälle. Ja sitten se lähti siinä lopussa se pitää laittaa kansi päälle, niin se ei lähde roiskimaan sitten sitä. Mutta ihan muikeasti tuli kahvit. 5/5. Näin näitte videolla sitten, kun meikäläinen painatti herkkää hetkeä siinä. Ja se oli semmoinen hetki teille sitten, teille katsojille siinä semmoinen herkkä hetki sitten, että kun suotiin ne kahvit mukavasti siinä sitten, niin eiköhän tollakin jatkossakin mä pystyn tolla keittämään kans kahvi, jos tulee tiukka tilanne ton kahvin suhteen, niin, tai suodatinpussi ongelmaan, niin sitten voidaan keittää tolla sitten. Silläkin voidaan jatkossakin pysytään, ainakin se kuppi keittämään kahvi, jos ei muuten, niin saadaan se kuppi, ainakin se kuppi saadaan ainakin keitettyä. Näin. Hitsi, tää on hyvä tää kolmijalka, mutta tästä kolmijalasta, mutta mulla nyt jossakin on se, tästä se kännykkäversio juttu, se mikä tulee että mä saan kännykän tähän kolmijalkaan, niin se nyt on mulla jossakin ollut tässä pöydällä, mutta mä oon siivonnut tätä pöydän tästä, niin se ei ole tässä pöydällä enää, etten tiedä missä se nyt painottaa menemään se tämän laitteen mukana tullut, se ei ole tämä, on yksi toinen, mitä mä voin käyttää kännykän, mihin kännykkä tulee, mutta se ei ole tämä. Se on yksi toinen, mikä tämän mukana tuli, että kännykkää voi käyttää, niin se ei ole tämä. Tämä on yksi toinen. Se on pienemmälle kolmijalalle toi. Ja sellaista. Tästä mä vähän testailin tämän äänenlaatua ja tämän laitteen toimivuutta. Testailin, täällä on stereomikit ja tämmöistä näin. Testailin tämän äänen toimivuutta. Niin sanotaan, kuvanlaatu. Download YouTube-videost. Download YouTube-videos. Ja sitten mitä toi tarkoittaa toi 2 gigan juttu? Ei ihan mitään hajuu tosta, että mitä se tarkoittaa, mutta tällä voidaan ottaa ääntä sitten, että jos mä tarvitsen ääntä, puhetta pelkästään, niin mä voin tän ottaa puheet pelkästään. Kun mä olen katsonut itselleni, että mistä mä saisin langattomat mikit langattomasti, niin mä löysin laitoinko mä ne talteen itteni jonnekin? Onko ne täällä jossakin tallella? Tossahan ne onkin. No. Mitä mä nyt tein täällä, perikulee? No niin, nyt löytyy. Lisätään sinne tonne kirja. Näin. Rode Vireles. Rode Vireles Go. Valkoinen langaton mikrofonijärjestelmä. Maksaa 198 euroa reikäleipä. Niin. Niin niillä muka pystyisi sitten ottamaan paremmin ääntä, jos tämä ääni ei kuulu paremmin, niin mä saisin langattomasti mikkiä tähän näin, kun mä en saa tähän lähtöön mun Rodeo-mikkiä. Tätä mikkiä minä en nyt tähän lähtöön saa laitettua tähän kameraan. Tässä kamerassa ei ole mikkilähtöä. No. Piru.
piruu. Niin tässä lähdössä, mikä tässä kamerassa ei ole tätä lähtöä, että minä saisin tämän 3,5 millin kuuloken liitäntää en saa tätä en saa sinne laitettua siihen tähän laitteeseen ja saisin tämän mikin tähän johonkin, että äänenlaatu olisi parempi, niin en saa nyt tähän lähtöön sitä, kun tässä ei ole sitä äänimikkipaikkaa, niin mä olisin jo tarvinnut kauan aikaa sitten, kun mä näitä kameroita rupesin hankkimaan. Silloin, kun mä rupesin näitä kameroita hankkimaan, niin olisin siihen lähtöön jo tarvinnut näitä langattomia mikkejä silloin, kun mä hommasin näitä laitteita. Niin olisi pitänyt jo silloin hommata mikit, mutta kun en mä tajunnut näistä äänihommista yhtään mitään näistä ääniasetuksista. Mulla ei ole hajuukaan silloin. No, hitto, kun tää nyt lähtee. On tää nyt piru, kun tää ei pysyisi paikallaan. Äsch. No niin, nyt sitten tullaan tähän istumaan. No niin, perikunen tuoni, kun se kääntyy näin päin seiniä. Ja tämäkin niiaa niin, että lähtee, kun ei pysy paikalla. Pikkusen kun koskee tuohon kameraan, niin se niiaa niin, että lähtee. No niin, nyt. Ja mä tarkoitan sitä, että silloin kun mä aloittelin tätä videota kännykällä ensiksi tekemään, hitto kun se kännykkä on hukkunut, se mitä mä ensiksi kuvailin sillä Nokian N73, ja sitten se on jossakin nyt, missähän se lienee. Hitto kun se on hukkunut. Hitto, mua harmittaa aika uskomattomasti. Sitten kun mä hommasin tän Canon Legria 40 Adventure Zoom, 41-kertainen Adventure Zoom, tän kun mä hommasin, ja tällä on kuvattu niin uskomattomasti, Dolby Digital Soundi olisi tässä, stereo soundi muka tässä. Tällä on kuvattu sellaiset videot kyllä, että ei mitään rajaa. Tämä on ollut mulla YouTube-miitissä ja missä lieneekin tämä kamera. Tällä on kuvattu aika hurjasti tällä kameralla. Ja tämä on vähän löystynyt tämä. Tämä on löystynyt tästä. Näin pitäisi vaan noita ruuveja kiristää, niin se voisi olla vähän parempi kuin ruuvit kiristäisi tuosta. Noita ruuveja kiristäisi. Mutta tämä on löystynyt aika lailla ja tällä on kuvattu aika lailla videoita, mutta tämä ei ole mikään HD. Ei ole HD-kamera, eikä tämä on joku, mikähän haista kuvanlaatu. En tiedä mikä kuvanlaatu on, mutta siihen aikaan tällä kuvattiin aika lailla. Ja sitten tuli se aika tähän, kun tästä pamahti kortinlukija hajosi. Kortinlukijapaikka hajosi. Tässä on onneksi 8-gigainen sisäinen muisti, mutta ei se riitä. Tänä päivänä 8 gigaa ei tänä päivänä riitä yhtään mihinkään. Kyllä se vähintään pitää olla sen 128 gigaa ennen kuin lähdetään puhumaan ees noista muistikorteista. Kyllä se vaan niin menee. Ja sitten kun tästä meni se muistikortin lukija paskaksi, mä pystyin kuvaamaan vielä tässä 8 gigaa muistia, mutta se ei ole riittänyt mihinkään. Ja sitten tästä pamahti vielä se, joka jäi sinne Sääksjärven järven pohjaan. Se on varmaan tippunut se tämä näin. Tästä kun mä sen olin siellä tuolla jäällä olin, niin sinne se tippui ja hukkui. Tosta se toi. Silti mä jatkoin kuvaamista, vaikka tästä pamahti toi, mutta silti mä oon kuvannut tällä. Vaikka se meni, niin mä oon silti kuvannut tälle. Ja sitten, nyt mulla ei ole tähän mä en saa tätä elvytettyä päälle sen takia. En tiedä, että minkäs kokoinen akku tässä oli. Katsotaan sekin vielä, että minkä kokoinen akku tässä oli. Tässä vehkeessä, tässä Canonissa on. Mä en edes muista yhtään, minkä kokoinen akku tässä on. Mikä tämän akkukapasiteetti on. Se pitää tällä katsoa, kun tää on niin pieni teksti, että mä en näe sitä. Ei näe tätä pientä tekstiä, mitä tässä lukee. On niin pientä tekstiä, että ei saa Erkkikään selvää. Minimi kapasiteetti, kun tämän akun kapasiteetti on. Kahdeksan viisi nolla.
mAh, milliampeerin akku, 6,3 wattia. Kyllä, battery bank. Tätä ei ole edes... China, made in Japan. Japanilainen akku tääkin on saakutti. Eikö mitään suomalaista ole? Hitto, eikö mitään suomalaista ole? Joo, tääkin on, joo, Eurooppa, Europe, standardit löytyy, mutta ei ole edes litium, ei ole edes litium-akku edes. En pysty elvyttämään tätäkään akkua, en pysty elvyttämään. Tiettekö te, sen takia mä en pysty elvyttämään tätä akkua ja katsomaan tätä akkua, että olisiko tämä akku, olisiko akussa kuinka virtaa ja onko olisiko tätä kamera kuinka hengissä vielä, niin en tiedä, miten mä elvyttäisin tämän, kun mä en tiedä, missä tämän laturi on. Toi laturi, mikä tonne menee, niin yhtään ei ole hajuuka, että missä tämän laturi on. Ja sitten tämän Samsungin, ei kun tämän Panasonicin laturi. Tämä laturipää on taas liian susi, tai ei nyt susi, tarkoitan liian pieni, tai liian iso tämän kameran elvyttämiseen. Tämän kameran elvyttämiseen, se on liian iso tämä näin. Mun täytyisi katsoa pienempi tänne, niin mä voisin elvyttää tämän. Tämän kameran voisin elvyttää. Ja sitten täällä, tätä on käytetty näin paljon, että tää on näin paljon kulunut. Ja sitten täällä tällä puolella on nämä sitten. Että kattokaa nyt, mitkä siinä on sitten. Ja tosta valitaan noi sitten noi, kun mä laitan täältä. Nyt se on sillä moodilla, että voi ottaa valokuvia ja voi kuvata video, pelkkä valokuva ja pelkkä video se kuvaa sitten. Ja sitten nappi on tässä päällä ja sitten tässä on tää nappi. Ja tässä on 200, tässä olisi ollut, tässä on 200, tässä on tällaiset zoomit, digitaaliset zoomit oli tässä, 2000 digitaalinen zoomi on tässä. Mut mä en muista miten pitkälle se zoomi riitti sitten, mutta... Ja ainoa mikä hyvä puoli tässä kamerassa oli, tässä on taskulamppu, erittäin loistava taskulamppu, oli tässä vehkeessä. Ja Canon lenssi aukolla 2,6-96,2 millisellä aukolla, suhteella 1,1-2,0 kuvasuhteella, tai suhteella tässä, on nämä linssin aukot tässä sitten. Tollasella suva. Ja sitten tässä on se puoli sitten, tässä ei ole sitä, tässä ei ole kameran tätä näytön suojakytkintä, tässä ei ole sit, se aukeaa tämä suoja, toi linssin suoja, toi suojus aukeaa heti kun kamera pistetään päälle, niin se aukeaa automaattisesti, kun kamera suljetaan, niin se sulkeutuu automaattisesti, osassa kameroissa on se suoja, se, että voi avata ton kannen ja voi sulkea sen kannen. Ja sitten meni jonkun aikaa, kun mä katselin tätä, nyt mun tapa mahtaa tää hajalle, ja mä tarttisin varakameran. Sitten oli Hobbyhardin tarjouksessa löytyi tämmönen kuin Samsungi, 52-kertainen optical zoomi. My Clip, tässä on se minun valokuvani, My Clips löytyi. Ja tästä pamahti sitten tämä lippu, tämä meni hajalle. Tämä rikoin vahingossa itse tämän, väänsin väärään suuntaan, niin se murtu tuolta joku juttu, että se ei pysy. Ja tämäkin oli sitten camcorden HD, dadadadau. Tämä toimii. Tämä tuosta... Lähteekö se kuvaamaan? Lähtee se päälle. Kyllä tämä lähtee päälle. Tämä kamera lähtee ihan tuosta noin vaan päälle ja... Ilmoittaa, ettei ole muistikorttia ja HD-kuvanlaatuja. Tommosta. Sitten tässä oli se, kun kuvattiin videoa tässä. Kun kuvasin videoa tällä. Kun tällä kuvaa videon.
kun tällä vehkeellä kuvaa videon, niin sitten tässä on se stoppi. Täällä on suoraan toi stoppi tohon videon, että sitten sai stopattua videon saman tien. Sai stopattua ton, sai sen videon saman tien, kun sä kuvaat video. Aha, nyt tuli semmonen kohta, että pitää laittaa video pausille. Nyt taas lähtee ja jatkaa nauho. Tässä oli se stoppi. Videon stoppinappi on tässä hyvä. Se on tässä hyvä. Sitten tässä on, mitäs muuta tässä herkkuja tässä oli tässä kamerassa. Smart, joku smartti, bing, joku smart bing. Ja sitten tässä oli start auto, autostartti. Tässä oli joku autoinen starttikin oli tässä, jota mä en oo käyttänyt ja en testannut, en oo käyttänyt ja tommoset linssit, tollasella linssillä tää on liikenteessä. Eikö se nyt tarkenna? Tommosella aukolla se on. Tollasella nimellä se on. Tollasella aukolla tää kamera on lähtenyt, tämä kamera on lähtenyt liikenteeseen tämmöisellä. F2.1109.2 milliä. Kuvu F1.8 ja sender joku mikähän sitten aukolla sitten on sitten tämä linssi lähtenyt varustautumaan sitten ja kuvaa HD recorder 1280x720 kuvaa tämä sitten ja tässä on true color white kenno. Smart Blim 2 with my music, joku musiikki. Tarrakin tässä on vielä, toi tarrakin on tuossa vielä päällä, että näkee tuosta tarrasta, että mitä tarrassa on sitten. Siinä on kaikki. Niin tämä on nyt sitten tullut sitten tähän ja katsotaan, mikä tämän akun kapasi. Tässä on vähän paksumpi akku jo tässä kamerassa. Mikä tämän akun kapasiteetti on? Digital camcorder, digitaalinen camcorder oli tämä, ja mikäs tämän akun kapasiteetti on tämän akun sitten, paljon tämä akku huutaa tämä akku sitten. Oliko tämä jo litium-akku? Joo, tässä lukee jo Lion litium-batteri, no tässä huutaa jo heti. 1030 mA akkua, 3.7 volttia. Tai 7.3 volttia ja 8.3 wattia. Made in China kans tämäkin. Mutta tää on China, kiinalaista tekoa. Ja speksit kaikki löytyy ja tässä heti sanotaan litium batteri. Että semmonen olisi taas toi, tämä sitten. Ja kapasiteetti oli niin hyvä, että sitten riittää nyt jonkunlaiseen kuvaukseen sitten. Ja tällä puolella, tolla puolella on sitten noi laitteiden kuvat on tolla puolella. Nappi on toisella puolella ja tossa on noi, että mitä tapahtuu sitten. 52-kertainen optinen zoom ja sitten oli nämä kaikki, että voi ottaa kuvat ja kaikki niin. Mitä mä sanoisin kaiken kaikkiaan tästä vehkeestä, kuvat, laatu oli semmoista peruslaatua, stereo mikki L ja R, vasen ja oikea mikkilinja tässä päällä ja mitä mä nyt sanoisin tästä, tällä mä en ole hirveästi videoita kuvannut, mutta ihan jees muuten sitten, että ehkä tää oli. Kun mä tän hommasin silloin hätäpäissäni, kun mä en näistä kameroista mitään, niin mä hätäpäissäni tän tilasin tämmösen kameran Hobbyhardista äkkiä hätäpäissäni, kun mun oli pakko joku saada ennen kuin mulla ei ole mitään, millä mä kuvaan videoita, kun ei mulla ollut kännykkääkään semmoista, millä mä olisin kuvannut video. Ei mulla ollut GoProta, mulla ei ollut tällaista, eikä ollut
tällaistäkään, mikä tää on powershotti, eikä isoa järkkäriäkään. Mulla oli tämä pelkästään, niin mä äkkiä, kun täältä meni toi paskaksi, niin mä olin hätäpäissäni pakko saada joku, että mulla on sit joku vara, jos tämä pörähtää hajalle, että mulla on joku, millä mä pystyn kuvailemaan, niin sitten tuli Hobby Hallin tarjouksessa tuli tämmönen, mutta mun oli pakko hätäpäissään äkkiä ostaa tämmönen sitten, että sellaista akku loppuu tästä kohta, niin mun on pakko lopettaa, mutta tämmönen tapaus tällä kertaa, niin kyllä täällä on jotain kuvattu tällä, ja yritän katsoa, jos mä kuvaisin jatkossa tällä jotain sitten, mutta mä en nyt tällä pysty, mä saisin tähän nopeasti ton äkkiä tähän luikautettuun 4 gigan kortin ja laittaisin kuvaukset pyörimään tälläkin, niin näkisitte vähän, että minkälaista kuvanlaatua tääkin kamera ottaa sitten, niin pitäisikö tällä, on mä täällä jotain ajoja tehnyt, kuvausajoja tehnyt tällä kameralla, mutta joo, nyt me saatiin ne kahvit naamariin, kahvit keitettyä mukavasti, se on se pääasia, että kahvit saatiin keitettyä mukavasti, nyt mä laitan tämän kameran lataukseen, että saadaan tänään sitten, jos mä ulkoilen tässä tänään vielä, niin kun vasta kello on, tulee vasta 11 tulee kello, niin jos mä vähän ulkoilisin tänään, niin mä voisin tällä sitten kuvailla siellä ulkona jotain. Niin. Ei tässä sen kummempaa, niin tämmöistä tuli noita tällä kertaa kameroista. Ja sellaista. Ai et, on hyvät kahvit, täytyy keittää kohta lisää kahvia. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin tämmöistä tällä kertaa. Kohta keitetään lisää kahvia. Ei muuta kuin oikein mukavaa keskiviikon aamua kaikille. Ja ei sitä, kyllä se tästä. Nyt on ainakin, nyt voi sanoa, että nyt ei ainakaan tule lyijyä kahvissa. Nyt on puhtaat kahvit ainakin. Ja maistuu näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tähän pidän lippukorkeilla ja tanko liukkaan. Ja nyt pakko laittaa kamera kiinni, että akku loppuu kohta. Mutta nyt näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kyllä tässä kuvattiinkin. Ei muuta kuin pidän lippukorkeilla ja tanko liukkaan se omat riitä. Ja toivottavasti tänään on hyvä päivä, hymyä huulen, ja sitten mä sain ton Hitmanin toimii, ja sitä pelattiin aika mukavasti. Sain sen toimii onneksi, eikä yhtään tullut sitä, että se pyörii kuin karusellissa, ja sitten alkaa mahassa mylvimään siihen malliin, niin saatiin toimii se mukavasti, ja 3 tuntia tuli pelattua. Ja oli, ja kiitos kaikille pelin katselijoille ja lahjoittaneille, jos joku luikautti pelin aikana jotain. Ja kaikille katsojille kiitoksia ja kiitos neuvoista, että mistä päästiin eteenpäin, miten saatiin peli toimii. Kiitos kaikille vinkkeistä. Te olette mahtavia näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Ja kiitos muuten sinne IG:n suuntaan kaikille seuraajille sinnekin. Te olette siellä mahtavia Twitterissä, joka paikassa te olette mahtavia näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.